Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan videota, jossa me mennään Lunan tallille kuvaamaan Kyllä-haastetta. Eli me pelataan Kyllä-haastetta lunantallilaisten kanssa. Ja kiitos tosi paljon lunantallilaisille, että annatte meidän tulla kuvaamaan tämän videon teille. Meillä kestää jotain 5 minuuttia vielä ja meillä on täällä trailerissa mukana Sabina ja Ukkonen. Ja mä oon pian siis perillä. No niin tytöt, nyt ollaan sitten perillä. Joo, kiitti kyydistä iskä. Mä otan nyt heppat pois trailerista. Vitsi luukku, aukeanti. No niin, Sabina, tuu tänne. Ole vaan Sabina. Sitten vielä Ukkonen. Aukeaa nyt. Itse kun aina nää ovet on tiukkia. Riimu päähän. Ole vaan. No niin, traileri kiinni. Moi, mitä täällä tapahtuu? No ei vielä oikein mitään, me ollaan vasta tervehditty toisiamme, mutta voitais aloittaa se Kyllä-haaste kohta, mutta jos me ekana vaikka annettais lunantallilaisten esitellä itsensä. Joo, eli siis moikka, mä oon Saara, mun nimi on Nella. Moi, mä oon Emma ja Nella on mun sisko ja me olemme molemmat Annin lapsia. Moikka ja tervetuloa tänne Lunan tallille. Mukava kun tänne tulee tällaisia uusia tyttöjä täksi päiväksi, tai siis oikeastaan yöksi, jos te ajattelitte sitä Kyllä-haastetta tai jotain pelata. Joo, hauska tutustua ja kiitti kun me saatiin tulla tänne. Joo, ei mitään. Tosi kiva kun te tulitte tänne. Okei, nyt me aletaan siis pelaamaan tätä Kyllä-haastetta ja säännöt on aika helpot. Eli kaikki, ketkä tässä pelissä on mukana, niin koko tämän päivän ajan kaikkien pitää vaan sanoa vastata kaikkeen kyllä. Eli jos sanotaan vaikka, että me kierimään Lantalaan, niin sun pitää mennä. Eli sä vastaat kyllä, jos sun pitää mennä. Että joo, mutta toi on nyt vaan esimerkki. Ei kukaan toivottavasti niin hullua, että laittaa jotain tommosia haasteja. Joo, mutta mennään peliin. Okei, Saara, haluaisitko sä mennä kastele itse tonne pesupaikalle ja sit mennä kierimään puruissa? Oikeesti, miksi eka mulle heti? No, kyllä. Ei hyi, hyi. Oh my god, Saara, sä oot ihan märkä ja nyt mä oon sitten sinne kierimään sinne puruihin. No joo. Oh my god, miksi harjapakkeja aina säilytetään päätallissa? Miksi nyt ei voi vaan säilyttää suoraan hoitopaikalla, niin ne olisi nopeammin hoidettavissa? Vitsit. Missä ne harjapakkeet nyt on? Ihan oikeesti. Mitä hitsiä tuolla tapahtuu? Moi Alex! Mä voin vaan kierisin puruissa. Vitsi kun Alex piti just tulla, kun mä oon täällä. Joo, mä taidan mennä hakea sen harjapakin. Hei tyypit, haluatteko te mennä nuolle hevosten sitä suolakiveä, mitä on jo käytetty valmiiksi? Ja te tiedätte, mikä vastaus on? Kyllä. Hyi! Ai sä ostat vielä käytettyäkin. No en oo nuolemassa. Mä tipuin sit pelissä pois. Ihan sama. Okei, Saara. Nyt sitten se olisi bye bye. No ihan sama. Heippa mä. Hyi. Yäk. Hyi. Teekö mä tän oikeesti? Yäk. Yäk. Mihin mä oon oikein suostunut?
No niin, nytten me varustettiin hevoset, koska meillä tuli tylsää. Ja nyt me ollaan täällä Lunantallin kentällä ja täällä on esteitä, joten katsotaan, haluaako joku heittää jotain haasteita. Ja mä ratsastan aivan ihanalla Kalle-hepalla, jonka mä sain lainaan täältä Lunantallilta. Ja tästä tuli varmaan mun lemppari. Teidän kaikkien pitää hypätä tuon esteen yli, ja jos te tiputte tai jos te niin kuin esim. Kieltää heppa, niin sitten te lähdette pois pelistä. No okei, kyllä, tän kerran, mutta jos meidän pitää, niin pitää sunkin, joten Ella, haluaisitko säkin hypätä sen esteen, ja jos sä pääse sen yli, niin sä tiput myös. Kyllä. Okei, toi on jotain 80 senttiä, joten sen ei pitäisi olla kauhean paha meille, vai mitä Kalle? Helppoa kuin heinänteko. No niin, Laku. Apua, mä en oo ikinä hypännyt näin korkeata estettä, mutta mä en halua kertoa sitä noille, koska ne pitäis mua ihan huonojana ratsastajana. Okei, mutta mun on pakko yrittää. Hop hop Ali. Helppoa. Mitä vitsi tos kävi? Eikö vaan sattunut, Ella? No ei sattunut. Mulla vaan ärsytti, että mä tipuin pelistä, koska mä en oo ratsastunut vaan Sabinalla pitkään aikaa ja mä unohdin, että se pitää vaan ajaa eteen tosi paljon, kun hyppää esteen yli. No moikka ja kivaa kyllä haastetta teillekin. No mutta hei tytöt, haluaisitteko lähteä yömaastoon? Siis niinku oikeesti yömaastoon? Mitä? No, jos sä haluat pysyä pelissä, niin sä tiedät vastauksen. No kyllä. Kyllä. No, kaipa munkin sit on pakko lähteä, joten kyllä. Kyllä. Mut missä me sit nukutaan? No siis, täällä on joskus ollut jotain leirejä, niin äitillä on telttoja. Tai 2 semmoista aika isoa telttaa, niin me voidaan ottaa ne mukaan. Okei, ei me varmaan kauheasti muuta tarvita. Mennään. No niin, nyt me vietiin siis äsken jo meidän teltat ja kaikki makuupussit. Ja nyt sitten me mennään vielä pienelle maastolle ja sitten me mennään sinne leirikantalle tai siis sinne leiriintymispaikalle. Mutta nyt me mennään tämmöiselle pienelle maastokierrokselle ja nautitaan hevosista ja auringosta. Okei, nyt ollaan saavuttu tänne leiripaikalle. Se on mun takana. Tuolla on 1 pinkki ja 1 oranssi teltta, missä me siis nukutaan. Ja me tajuttiin just äsken, että me unohdettiin ottaa riimut mukaan. Mutta tuossa vieressä on tommonen aika kiva niitty, mistä on tosi paljon ruohoa, niin ei, jos me päästään hevoset siihen vapaaksi, niin ei ne silti. Ja me tehtiin niille sellainen tarhahuone. Joo, semmosista puista. Niin ei ne karkaa, vaikka nyt hetken olisikin tossa vapaana. Nyt ainakin me syödään, koska mä oon ihan kaamea. Syödään nuudeleita ja sitten me juodaan mehua ja sitten meillä on suklaakeksejä mukana myös. No niin, nyt me mennään siis iltatarkastukselle milloinkaan. Eli siis me mennään katsoa, että kaikilla hevoilla on kaikki hyvin. Joo. No niin, nyt me aletaan täällä nukkumaan vaan, koska joo. Että hyvää yötä kaikille katsojillekin. Joo, mekin aletaan täällä pikkuhiljaa nytten nukkua, koska joo. Että hyvää yötä meidänkin puolesta.
No niin, nytten on jo vähän myöhempi ilta ja siis kaikki muut on jo nukkumassa, mutta mä tulin vielä tänne sanomaan teille heipat. Eli nyt on aika lopettaa tää video. Eli kiitos ihan sairaasti, jos sä katsot tämän videon. Ja tätä haastetta olisi ihan sairaan kiva kuvata. Ja kiitos Lunan tallilaisille myös paljon, että saatiin kuvata tää video teidän tallilla ja teidän kanssa. Ja että tallin omistaja antoi luvan tähän. Mutta joo. Mä toivon, että te tykkäsitte tästä videosta ja kiitos sairaan paljon kaikille, ketkä jakso katsoa tänne asti. Mutta me nähdään ensi videon parissa. Moikka!